suoraan eteen. Sä et voi vittu striippaa sinne toiseen suuntaan, kun sun on pakko tulla sinne saatanasta ja pysähdyt vielä siihen. Vittu suoraan! Voi Jos sä näet mun edessä, niin pitäisikö sun vaikka vittu sitten... jos mulla on sprayi sun takata, niin sä et varmaan vittu kävele suoraan siihen. Sä voit väistää, jos sä vittu näet, mä menen siihen. No niin, boss. Aivoja! Saatana! Sä oot niin vittu vajaa äijä oikeesti. Vittu tyhmä paska, vittu onko sä kävelet siihen? Mitä vittua Nuutti? Ihan oikeesti, sä oot vitun vajaa. Mulla on spray, kun sieltä tulee 5 jatkaa juoksemaan Äijä päijäs. vittu. Se vitun kivuri bastard käy viikkoon Äijä kävelee mun taakse. Mä Sen holdan kulmaa. Mä holdasin siinä vitun minuutin. Mä oon ottanut 3 fragia siitä, että vittu on mulla takaraivoa. Tyhmä paska. Jumalauta. Mä olin siinä. Mä olin sä nyt rippaa tää paska. Mä olisin joku minuutin. Vittu mä vittu tapaan sut. Ei